Mitä me teemme skierillä, Jesse? Pitää olla jotain, mikä sisältää kuntoa. 100 metriä. Ai. Ei, se on tylsää. 5 minuuttia. Ja matka. Siis matka on ehkä 1500 metriä. Tai jotain. Mä päitän sua 200 metriä. Ja kyllä se nyt enemmällä mua päin. Ei, no miettikää kuinka paljon. Se on prosenteissa 7. Se on. Sä oot 3 minuutin kohdalla mun 5 minuutin ajassa. Ei voi olla. Jos sulla on niin huono kunto, niin sit on varmaan parempi, että sä kävelet. Kuta, pitää muistaa, että pituus, paino ja voima on hyötyä. Se ei oo vaan kuntoa. Vittu, mulla ei mitään. Mä nyt selittelen valmiiksi. Freddy, ootko maailman pahassa? Mulla on itse asiassa 4 minuutin maailmanennätys. Ja minuutin maailmanennätys. Mäkin siis, säkin oot sanonut, että Iivo Niskanen häviäisi. Häviää tolla. Mä voin, kuka tahansa hiihtäjä. Mikä on neljä, mikä se? No sanotaanko 4 minuuttia ja alle. Kaikki ne suoritukset. Mä kyllä pystyn luvata, että mä päihitän kaikkia. Jos ei niinku hirveesti etukäteen treenaa. Joo. Tän vuoden puolella, jos voin laittaa 250 vaikka nyt heti, että jos joku haluaa niinku vetoa. Sovitaan vaikka, että satasella voi hiihtää ja osallistua tähän ja yrittää niinku lyödä. Ja mä maksan 250, jos joku hiihtää ja sut niinku siinä lyö mut tää niin. Aika, 5 minuuttia. Sitten pitää jo vittu. No sovitaan se 4. Joo, siis se kisa pitää olla samana päivänä vaan. Joo. Toivottavasti mä en mene ihan niinku kuoleman partaalle, koska mä oon hyvä siinä. Siis haluatko 4 minuuttia kokeilla? Kestää. Se on virallinen matka. Mä sanoin 5 äsken. No kokeillaan. No haluatko virallista matkaa? Mä haluun nyt virallista. Joo. Mutta käydään vähän tekniikka läpi. Joo. Siinä mielessä ei oo hiihtoa, että saa käyttää koko kroppaa ja tietysti sää, joka on pitkä, niin mitä pitempi veto on, mitä parempi varpailla. Noin. On hyvältä ja me on saa niin pitkä, että et sä tarvii varpaa. Ei, seiso kyllä tossa. No, mikä on sellainen hyvä, tässä on 500 metrin keski. Mikä on niinku sellainen, mitä... No neljäs minuutissa mulla on 1:28 maailman. Mitä? Ei. Ja tää on varmaan vaikeampi kuin soutulaite. On, mutta mulla on parempi skiieri. Okei. Okay. Mullahan on soutulaitteen 500 metrin sisäsoudussa siis, joo. Niin SM2 2017. Ja mitä sulla on? Minuutti 19. Joo. Mulla on skier... Hei, mulla on maailmanennätys siinäkin, 500, 1:13.5. Niin sä veit ton Eddie Hallin veljen ennätyksen. Nyt mä en oo itse asiassa vetänyt 4 minuutissa tänä vuonna. Siis se alkaa aina 1. toukokuuta, niin... Maailman paras tällä hetkellä on 1252 metriä. Mutta katsotaan... Mun... 1250. No. Voisiko 1000 metriä mennä? Joo, siis se on helppo. Ai vittu. Sulta kun kysyy vähän niinku tässä... Kun mulla oli 1:27.4 keskivauhtia. 1300 metriä 72. Jos sä pidät 1:40, niin se on... Hyvä, ja 1:45. Mistä, kun sä aloitit tän, tästä on kuitenkin vuosi aikaa, kun sä oot. Joo. Niin minkälaiset sulla oli noin? No ehkä se 1250 tässä matkalla. Mutta nuo sprinttimatkat oli kyllä melkein samoissa, koska mä olin vahvempi silloin. Joo. Nyt on 4 minuuttia. Tossa näet ajan. Ja mä sanon, että älä tiheämpi kuin about 40 vedät. Muuten sä jaksaa maaliin. Joo. No niin, nyt on jännitysnäytelmä. Ja hyvä startti, muutama hyppy startti. Come on. Tämä on liian lujaa, se on pitkä aika.
Tällä menolla mä en kyllä voita 200 Pitkiä vetoja vaan. Pitkiä vetoja. Pian on puolet mennyt. Pidä pitkiä vetoja vaan ja paino siihen naruihin ja selviä nyt 1,5 minuuttia, niin sitten voi vähän kurtata. Hyvin menee. Happee, happee. Ja pitkiä vetoja. Se on minuutti nyt, niin se alkaa sitten helpottua vähän. Pitkiä vetoja. Come on! Minuutti. Kärsin vielä 1,5 minuuttia, niin sitten ei pitkiä vetoja, muuten vauhti tippuu liikaa. Tappaa itse, pirahan. Loppuun asti, hitaasti nyt vaan, ettei. Hengitä rauha. Sulla on muutama vauhti. Hyvä taistelu. Jes! No siinä. Ahtavaa. Onko kaikki hyvin? Se on kauheeta, mä tiedän. 1,089. Vittu tos 2,5 minuutin kohdalla. Eli kun 1,5 minuutin oli mennyt, niin oli silleen, että mä en ikinä. Onko se niin? Joo, siis kyllä mä. Puolen tunnin, kun sä oot siellä, että herran jumalaten vahva ja lihaksikas mä oon. Niin sä oot. Aina sä voit sanoa, että en mä viittikään. Antaa. Ei, kyllä. Mutta mä en tarvii ihan täysiä vetää, että mä voitan 200. No niin. Se on. Mutta tietysti kovaa pitää mennä. Tuliko maito happoa vai onko se vaan pumppu joka? Ei, kun on kyllä kädet ja vatsat jo. Tuliko lonkki tai reisi? Reisi ja vatsoihin. Ja sit tonne niinku... Kun mä vedän niinku ihan tommonen ennätys, niin mä lähden aina niin vitun kova, että mä, kun kuitenkin se aika säästyy tai ne metrit säästyy siihen, niin nyt mä en kyllä lähde niin kovaa. Ihan sairaasta. Että vauhti tippui aika lailla minuuttista. Nyt pitää uudestaan. Noin. Mm-hmm. Näkyy ne metrit tossa. 300 metriä, 280, 260, 250.
On ihan... Tippuko missään vaiheessa alle 1.35? Ei. Joo, mutta... 1333. 33 tai 4 metriä. Mun ennätyks. Ennätyksestä? Joo. Ja sä et oo tänä vuonna vielä tota aikaa niinku yrittänyt. Ei. Mä oon... Tää kiekkovalmennus. En mä... Mä tein vaan tää kevyetä pitkiä matkoja. Miten paljon tässä vaikuttaa niinku piikkaa? Vähän niinku piikkaaminen tai... No niitä... Näitä happoreeniä.
pitää jonkin verran tehdä. Ainakin henkisesti. Joo. Tää oli hallittu. Niin. Ettei oikein tullut happoja kuiten. Vähän helppo. Onko tonni 400 se, niin kuin, mitä voisi? En mä tiedä, se on kyllä kova. Tuon ne sanoo, että 3 minuuttia ylöspäin on vain aerobinen suorituskyky. Niin se on. En mä tiedä, ja siinä on kuitenkin niin isot wattit, mitä pitää tuottaa 4 minuutin aikana. Laittaa nämä meidän suoritukset wattiin tässä, niin mulla oli 480 ja sulla oli 262. Eli siinä on kyllä. Joo. Niin kyllähän se mitä enemmän pitää niinku, tai siis et se ei mene silleen suhteessa. Ei vaan mene. Se ne metrit ja ajat kuulostaa niin pieneltä. Niin. Mutta jokainen metri tai sekunti on aika paljon niinku mitä tehoissa. Niinku silleen, että lähtis kuvittelemaan tosta pahantais itse se ihan saatan. Siis kyllä sä parannat, kun sä vain tekisit. Niin. Helposti. Paljon, mutta mä en niinku. Tuo oli varmaan semmonen hyvä perustaso, mutta jo että mä vedän se mun maailmanennätys uusiksi, niin se on kova työ. En mä tiedä, onko se edes kova työ, se on kova kidutus. Kuinka kovaa sä treenannut tätä, jos sä vertaat siihen, miten kovaa sä treenasit vaikka penkkiä? No ehkä. Siinä mielessä mä oon treenannut kovaa, että siinä tavalla mä voisin olla huippukestävyysurheilija, koska tappiin asti meneminen on aika luonnollista. Joo. Sulla oli kova lattia kuolema, mutta mulla on 3-kertainen tuo, jos mä menen tappiin asti. Mä kutsun sitä lattia kuolemaksi. Joo. Henkka! No. Nyt sun tekee mieli. Mitä? Tulla kokeilemaan. Ei. Mistä sä sait päässä tätä? Se tuli töihin. Niin ja siellä oli varmaan joku kisa ja sitten niin kilpailu. No ei, mutta mä tiesin, että siinä on näitä poliiseja, jotka tekee kestävyysurheilua. Tiesin, että mun ojentajilla mä voitan kaikki. Että se oli semmonen piru egoilu. Ja tietysti se, katsotaan, joko se tappaa mut tai pelastaa mun elämän. Niin. Mitä sulla on niin kuin tässä tavoitteita? Sitten? No nyt talvella ei oo mitään, että 3 maailmanennätyksiä, mitä tietysti on kiva pitää hallussa. Ja, mutta varsinkin se minuutin ja 500 ennätyksen, ne, mä en usko, että mä pystyn parantamaan, koska mä oon laihtunut. Ja en tuu yhtä vahvaksen. Siinä on kuitenkin yli, onko se vittu 1000 wattia melkein. Pitää minuutin. Kyllä. Minuutin aikana. Joo. Se on aikamoinen. No jääkiekkovalmennushommat, onko teillä niinku ihan selkeät tavoitteet? Sen sä vissiin aika tosissaan, tai otat sen. Joo, siis tietysti otamme tosissaan. Se on kuitenkin kilpasarja ja näin, mutta amatööripelaajia. Ja tietysti jotain ulkomaalaisia, joka on saanut työpaikan meidän kautta. Työpaikka Suomessa ja siis normiduuni. Ja pelaa meillä sitten. Se on niin kuin harrastus, mutta ihan tosissaan. Musta itse tuntuu tällä, kun mä tykkään tosi paljon kanssa kilpailla, että ei mun koskaan, niin kuin, ei musta kato se kilpailuhenkisyys, että sit se vaan menee johonkin muualle. Kyllä, just näin. Aika hyvä treeni ollut. Penkki, aika sopivat määrät. Sit pystyy nyt niin kuin. Oli tosi kiva vääntää Smulterin kanssa, kun oli niin, niin kuin tasasta silleen. Joo. Ja just meillä oli hauskaa, kun me kisattiin suurin piirtein, kuka oli vahvimmillaan keskellä pöytää. Ne. Kun se viimeinen osa oli meille molemmille niin kuin semmoista tuskaa. Niin. Siinä on se, että säkin väsyt. Onko sulla mitään palautus? Ei kai, me käydään jossain kaupasta hakemassa pulla. Vissyä ja pullaa. Onko se ikinä kiinnostunut lähteä mihinkään supermatsiin kädenväännössä? Esimerkiksi meillä ensi kesänä tai jotain. En mä tiedä. En mä tiedä pärjäänkö. Suovasta.
Kun muakin aina kysyttiin, että miksi et sä lähde kädenvääntöön, niin mulla on se, että mun pitäisi olla selkeä joku supermatsi tai tavoite, mutta sitten kun en mä halua ottaa jotain niin kuin Suomen vähän niin kuin huippu kädenvääntöä jo valmiiksi vastaa kädenvääntöä, kun ei siinä ole mitään, niin kuin, mun mielestä siinä ei ole mitään hienoa silleen, vaan paljon hienompaa olisi just se, että olisi toista vähän vastaavanlaista vastaa se. No voimme miettiä, ei se.